Konvoi Finland 2022. Myrskyvaroitus Sanna Marinin hallitukselle ja muillekin poliitikoille. Konvoin Finland 2022 tavoitteet ovat ryhmässä käydyn äänestyksen jälkeen seuraavat. 1. Kaikki koronatoimenpiteet ja rajoitukset Suomessa on peruttava ja kumottava kokonaisuudessaan välittömästi, pysyvästi ja lopullisesti. Tämä pitää sisällään siis koronapassit, rokotepassit, suunnitellun digi-idean käyttöönoton, kokoontumis- ja aukiolorajoitukset, maskipakot sekä kaiken muunkin asiaan liittyvän. 2. Polttoaineiden sekä bensiinin että dieselin nykyisestä verotuksesta on leikattava pois 50%. 3. Suomen nykyisen hallituksen on erottava. Välityksellä ääniä tuli valtavasti, mutta hypätään suoraan asiaan, tässä on muutama asia. Yksi on tämä rekkaralli, jonka nimi muutettiin nyt sitten Konvoi Finlandiksi. Se on nyt aiheuttanut paljon keskustelua ja paljon mielipiteitä. Ja olen tietysti itse erittäin paljon sen kannalla, että kansa näyttää mieltä tätä hulluutta ja tyranniaa vastaan, niin tämä pitää saada lopetettua. Mutta kun luin nämä Konvoi Finlandin vaatimukset, eli vaaditaan, että hallitukset tulee erota, ja kaikki koronatoimet pitää lopettaa, rajoitukset pitää lopettaa ja polttoaineiden hintoja ja polttoaineen verotusta pitää 50% vähentää. Ja ei lähdetä ennen kuin vaatimuksiin ollaan suostuttu. Niin herää välttämättä kysymys, että mitä sitten? Että mitä sitten, jos se hallitus eroaa? Sieltä tulee uusi hallitus, jossa on kokoomus, ehkä persut, ehkä ei. Eli tilanne on se, että mulle tämä näyttäytyy sillä, että tätä ei ole loppuun asti mietitty. Eli nämä vaatimukset on sellaiset, että okei, mitä sitten, jos niihin suostutaan? Mitä sitten, jos hallitus eroaa? Muuttaako se jotakin? Ja sitten ollaanko huomioitu se, että tässä hajotetaan kaikki toimitusketjut? Ollaanko huomioitu se, että voiko olla joku, jonka etu onkin se, että kansa onkin se, joka panee tämän maan lopullisesti solmuun? Niin, että meillä ei ole ruokaa kaupoissa, ei ole bensaa huoltoasemilla, ei tule tarvikkeita tehtaille, ei kulje rahdit, ei kulje vientikauppa, ei tule vientituloja. Tavallaan, että onko vaatimukset suhteessa siihen, mitä tästä seuraa? Ja onko ne vaatimukset mietitty niin pitkälle loppuun asti, että niillä voidaan oikeasti voittaa jotain? Ja mä selvänä vielä omaa kantaa tähän sen verran, että mä olin siis eilen todella innoissani vielä tästä päivällä ja pitkin päivää ja mietin, että miten tähän pystyisi osallistumaan ja millä kalustolla ja kaikkea muuta. Mutta sitten iltaa kohti rupesi tulemaan erilaisia viestejä ja muun muassa Juuso Lehmusvuori, meidän VKK, on läpi mennyt aluevaaliehdokas, teki erittäin hyvän Instagram-postauksen tästä asiasta. Ja nyt on mun mielestä äärimmäisen tärkeää koko ajan miettiä, että me ollaan shakkipelissä ja mun mielestä on vähän shakkimaatti-tilanne tällä hetkellä, että tässä ei oikein ole niin kuin, jos katsotaan vaihtoehtoja, niin nämä vaihtoehdot on tällaiset shakkimaatti-vaihtoehdot. Mä toivon, että kaikki tarkastelee todella tarkasti niitä vaatimuksia, mitä he lähtee vaatimaan, jos he lähtee tällaista ajamaan. Ja tekee ne vaatimukset sellaisiksi, että niistä seuraa varmasti sitten. Ja ne on mietitty pitkälle, että niistä seuraa jotain hyvää. Tosiaan mulle ensimmäinen herätyskello tai sellainen hälytyskello eilen oli, että Yle teki tästä Konvoi Finlandista noin ison jutun ja nosti siinä. Eli Yle on kyllä tämän kansan vihollinen numero 1. Ylen päätoimittajan, toimitusjohtaja, hallintoneuvosto pitäisi luikkia pakoon tästä maasta välittömästi. Ja valehdellut tälle kansalle niin kauan ja niin syvästi ja niin raskauttavasti. Mutta joka tapauksessa, siis että Yle nostaa tämän asian ja uutisoi siitä niin positiivisesti, niin silloin pitäisi kaikkien hälytyskellojen soida. Että se on, niin liittyy jotenkin tähän agendaan, niin sitä pitäisi tutkia hyvin tarkasti. Sitten mä vetoan kaikkiin tuttuihin ja tuntemattomiin, älkää viekö lapsianne niin, että niiden hihaan tai käsivarteen tungetaan näitä myrkyllisiä mömmöjä. Älkää viekö, odottakaa, malttakaa. Se on peruuttamaton päätös. Älkää tehkö sitä päätöstä ainakaan Ylen tietoihin nojaten.